Onneksi olkoon opiskelupaikan johdosta ja tervetuloa aloittamaan opinnot osaolla. Tiesitkö, että meillä aloittaa 1941 uutta opiskelijaa elokuussa opinnot 8 eri yksikössä yli 30 alalla? Eli sä et ole todellakaan yksin. Ootko muistanut ottaa jo opiskelupaikan vastaan? Mikäli et, niin teethän sen viimeistään kesäkuun 25. päivä opintopolku.fi-palvelussa. Sä oot saanut opintopolussa tuloskirjeen, jossa on linkki siihen, miten se opiskelupaikka otetaan vastaan. Jos tää saatu opiskelupaikka ei ole sun ensimmäinen hakutoive, niin sä voit silti ottaa tämän opiskelupaikan vastaan, koska sä jäät jonoon niihin ylempiin hakutoiveisiin. Ja jos tuut valituksi sinne ylempään hakutoiveeseen, niin muistathan perua sen alemman hakutoiveen opiskelupaikan. Tämä opiskelupaikkatilanne elää tässä kesän aikana sitä mukaan, kun opiskelijat ottaa niitä paikkoja vastaan tai peruu. Ja varasijoilta kouluun kutsuminen päättyy elokuun 14. päivä. Eli periaatteessa siihen asti yhteishaun hakijalla on mahdollisuus tulla valituksi myös sinne ylempään hakutoiveeseen. Opiskelijoilla alkaa koulu 5. päivä elokuuta kaikissa osaon yksiköissä. Siinä meidän lähettämässä valintakirjeessä on tarkempi kellonaika ja osoite. Opetus toteutetaan lähiopetuksena sillä tavalla, että hygieniasta ja turvaväleistä huolehditaan. Mikäli tähän tilanteeseen tulee muutoksia, niin me ollaan yhteydessä suhun. Ryhmäohjaajat, opinto-ohjaajat ja tuutorit on sua vastassa ensimmäisenä koulupäivänä ja me ohjataan sut oikeaan luokkatilaan. Me tehdään kaikkemme, että sulla olisi mahdollisimman tervetullut olo meille. Ensimmäisten koulupäivien aikana sä tutustut sun ryhmäohjaajaan, omaan ryhmään, koulun tiloihin ja niin edelleen. Ja muista, että mikäli sulla tulee jotain kysyttävää tai joku asia mietityttää, niin sä voit kääntyä kenen tahansa koulun henkilökuntaan kuuluvan puoleen. Ja jos kesällä tulee kysymyksiä, niin osao ovi, meidän hakijapalvelut, palvelee sua koko kesän ajan. Parhaiten sä saat sinne yhteyttä soittamalla, sähköpostilla tai chatin kautta. Lämpimästi tervetuloa aloittamaan opinnot osaolla. Ja sitä ennen mä toivotan sulle oikein mukavaa, lämmintä ja aurinkoista kesää. Osao. Kaikki on mahdollista.